Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen Suomen julkisen talouden tilasta, tai pikemminkin siitä, miten Suomen julkisen talouden hoito on nykyisen ja edellistenkin hallitusten toimesta ikävä kyllä laiminlyöty varsin pahasti. Nimittäin äh, valtiovarainministeri Annika Saarikko äh, totesi tuossa Hesarille muutama hetki sitten, että suomalaisia odottaa kuumottavan vaikeat kuukaudet ja Valtiovarainministeri Saarikko on tässä tismalleen oikeassa. Ajat tulee olemaan hemmetin vaikeet, Ikävä kyllä valtiovarainministeri Saarikko itse ei ole tätä ongelmaa juurikaan omassa työssään noterannut, vaan velka on otettu päämärkänä ja kaikki varoitukset nousevista koroista, inflaatiosta ja muista maailman mullistuksista on niin sanotusti kaikunut kuuroille korville. Saarikko puhuu tässä tietenkin inflaatiosta ja velkojen, äh, lainakorkojen noususta ja velamäärästä ja, ja kaikesta muusta, Käyn sitä kaikkea tässä vähän läpi. Suomen pankki varoittelee, että Suomi uhkaa vajota taantumaan tässä, tässä lähiaikoina ja se tietenkin tarkoittaa taloudellisen toimeliaisuuden äh, merkittävää hidastumista, hyvinvointitappiota, työttömyyttä ja niin edespäin ja niin edespäin. Se, mikä on ensimmäinen indikaattori näistä, näistä vaikeista ajoista, on tietenkin inflaation kiihtyminen, ja nyt inflaatio on kiihtynyt 7 prosenttiin. Toki taustalla on koronakriisiä ja Venäjän sotaa Ukrainassa ja kaikkea muuta, mutta inflaatio on silti inflaatio, oli se syy mikä tahansa. Ja 7 prosenttia on aika paljon, siis suomeksi sanottuna se tarkoittaa sitä, että jos tänä vuonna sä saat 100 euron edestä tavaraa, niin ensi vuonna, jos inflaatio pysyy 7 prosentissa keskimäärin koko vuoden, niin sä saat vain 93 eurolla ä, tavaraa verrattuna edelliseen vuoteen. Eli tämä inflaatio syö kuluttajan ja palkansaajan ostovoimaa aika merkittävällä tavalla tällä hetkellä, ja palkat ei ole ollenkaan tietenkään samassa nousukiidossa. Ä, tässä on Italian 10 vuoden ä, valtiolainan... Ä, tuota, korko, se on kolmessa ja puolessa prosentissa, se kävi yli 4 prosentissa, Italia on siis yksi näistä ongelmamaista, Euroopassa Portugali samoin 2,5 prosentissa ollaan ja Suomekin kävi jo yli 2 prosentissa ja suunnilleen samoissa lukemissa ollaan. Ja, ä, lainakorkeen nousun, 10-vuotisten valtiolainaen koron nousun pointti on siis se, että kun valtiot korvaa vanhaa lainaa uudella, kun vanhat 10-vuotiset erääntyy, niin otetaan uutta tilanne tilalle. ja kun korko nousee näin jyrkästi, nyt vuoden alusta tai viime vuoden lopusta on kuitenkin noustu 2 prosenttiyksikköä ja lainahoitokulut kasvaa, niin se tarkoittaa uutta rasitetta veronmaksajille. Ja nämä lainahoitokulut onkin aika jyrkessä nousussa tällä hetkellä ja, ja tuota, vaikka Danske Bankin ekonomista sanoi, että tähän olisi pitänyt varautua, sitähän tässä on vuosikaudet huuettu, niin eipä ole oikeastaan varauduttu millään tavalla ja edes valtiovarainministeri Valtiovarainministeriö ei ole laskenut näille nouseville lainakoroille ennusteessaan oikein mitään painoarvoa, vaan on ajateltu, että nämä tuota, tippuu vuoteen 2026 mennessä noin 300 miljoonaan euroon per vuosi. Nämä lainanhoitokulut, ja nyt kun nämä korot on nousussa, niin pikkuhiljaa meidän vanhat lainat rupeaa erääntyy, niitä korvataan uusilla kalliimmilla lainoilla, ja näin ollen tämä meidän lainahoitokulu ja korkomenot itse asiassa jumittaakin tänne vanhalle tasolle. Se voi olla, että jos korot nousee, niin ne voi tästä ennusteesta vielä mennä tänne yläviistoonkin, eli nousta entisestään. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että kun valtiovarainministeri, äh, valtiovarainministeri valtiovarainministeriä ja hallitus on budjetoineet jotakin, niin tämä erotus tässä, tätä ei ole huomioitu budjetissa millään tavalla. Ja jos meillä on tänä vuonna 8,9 miljardia euroa alijäämäinen budjetti, niin se tarkoittaa sitä, että siihen päälle heitetään kaikki, mitä näistä lainahoitokuluista tulee. Jos tuleville vuosille on budjetoitu 7 miljardia tai 7,5 miljardia euroa alijäämää per vuosi, niin esimerkiksi vuonna 2026 tämä 0,9 miljardia euroa, mikä on jätetty aikaisemmin huomioimatta, lyödään siihen päälle. Eli ollaan jälleen kerran yli 8 miljardissa tai noin 8 miljardissa. ja, ja tämä on jälleen kerran iso rasite kuluttajille kuin veronmaksajille. Tämä, tämä välys täytyy tästä, tai tämä käppi täytyy kuroa jollain tavalla umpeen, ja se on todennäköisesti, tai siis ainahan täällä kaikki maksetaan veronmaksajien toimesta, mutta sen pidemmittä jaarittelutta mennään seuraavaan kuvaan, ja tämä on ehkä yksi tärkeimmistä asioista tässä videossa, kuunnelkaa tarkkaan. AY-ekonomistit ja vasemmistolaiset oman elämänsä talousasiantuntijat, historioitsijat ja muut ajattelijat väittää meille tuolla kovasti, että näin pitääkin olla. Kyllä kun on sotaa ja on koronakriisi ja kaikkea muuta, niin valtiontalouden täytyykin olla alijäämäinen. Ja siinä he teknisesti ottaen ovat oikeassa. Saattaisi ollakin, että meillä pitäisi olla muutama vuosi ää, alijäämää ja, ja meidän tota, velkasuhe pitäisi mennä huonompaan suuntaan hetkellisesti. Mutta ei se ole mikään luonnollakin, että näin olisi täytynyt tapahtua vuodesta 2008 asti niin kuin Suomessa. Täällä on vuosikymmen, jo yli vuosikymmen aivopesta suomalaisia uskon siihen, että näin tätä valtion taloutta pitääkin hoitaa, että me ollaan koko ajan alijäämäisiä ja meidän, meidän velkaisuuden heikkenee jatkuvasti. Ja Ruotsi ja Tanska esimerkiksi näyttää, he omat rakenneuudistuksensa 90-luvuilla ja he on näyttänyt, että, että kumulatiivinen tasapaino voi pysyä plussalla, Tässä siis tarkoittaa, että yleisesti miten tähän indeksivuoteen verrattuna, miten valtion talous on kehittynyt, onko se pysynyt ylijäämäisenä vai alijäämäisenä, ja Tanskassa ja Ruotsissa on pystytty pitämään ylijäämäisenä. Huonoinakin aikoina on ollut pelivaraa, joka on sitten taas pystytty kuromaan niiden rakenneuudistuksen, kuten työmarkkinauudistukset ja verouudistukset ja sosiaaliturvauudistukset ja niin edespäin, niitä kautta umpeen. Mutta Suomessa ei. Suomessa on menty tasaisen varmasti kohti pohjaa, ja Toisin kuin nämä AY-ekonomistit ja, ja oman elämänsä ajattelijat teille vakuuttelee, niin näin ei tarvitsisi olla. Ei ole mitään erityistä syytä, miksi Suomen äh, julkisen talouden tasapainon ja, ja äh, tota, valtiolainojen ja julkisen sektorin lainojen tai, tai, velkaantumisen pitäisi olla tällä, tällä tolalla tai, tai tällä trackillä tai tällä trendillä. Ei ole mitään erityistä syytä. Ja seuraavan kerran, kun te kuulette jonkun sanovan, että no, niin pitääkin, olla nyt, niin pitääkin ottaa nyt velkaa, niin te voitte sanoa, että no niin pitääkin, mutta pitääkö sitä ottaa 9 miljardia euroa vuodessa vai riittäisikö vaikka 5 miljardia tai 3 miljardia euroa vuodessa? Siitähän tässä nimenomaan kysymys. Ja sitten taas kun talous elpyy, niin mennään plussan puolelle, niin kuin pitäisi olla. Mutta Suomessa ei edes nousukaudella päästy plussan puolelle, aivan niin kuin Marinin hallitus ää, tuota, todisti. Jo vuonna 2019 Rintehallitus aloitti vel vel niin kuin, ottaa lisää velkaa ja velkaantumaan rajummin, Ja, ja Marini-hallitus on tietysti kiihyttänyt erilaisilla tekosyillä itse myös tätä kehitystä. Tähän kaikkeen peilattuna on jokseenkin epäuskottava, että valtiovarainministeriö Saarikko äh, sanoi Twitterissä, että Jan presidentti Niinistön vakavan huolen velasta kun Niinistö äh, tylytteli äh, Marinia ja, ja Mäkysiä ja muita äh, boomereista horisevaa porukkaa, jotka ei millään tavalla näytä huolehtivan velkaantuneisuusasteesta, mutta rakas Annika Saarikko, sä oot ihan tässä samassa veneessä ollut ottamassa tätä velkaa. Ei tämä ole enää uskottavaa sanoa viikko tai kuukausi toisensa jälkeen, miten huolissaan siitä, mitä on, ollut itse tekemässä. Jos me nyt katsotaan esimerkiksi näitä valtiovarainministeriön taloudellisia katsauksia, niin tässä on talvi 2019. Jo silloin, niin kuin sanoin, silloinen rinteenhallitus rupesi ottaa vastasyklisyyden nimissä lisää velkaa ja rahoitusjäämä oli noin miinus yksi prosenttia hilut suhteessa bruttokansantuotteeseen, eli oltiin alijäämäisiä suhteellisestikin. No, mentiin vuoteen 2020 ja, koronakriisi oli päällä, tai keväältä 2020, ja tietenkin luvut näytti aika paljon rumeimmilta silloin. Silloin ennuste näytti jopa miinus 4 prosenttia rahoitusjäämää tuleville vuosillekin. Ja nyt kesällä 2022 julkaistut luvut näyttää, nämä on siis miinus 2 prosenttia melkein tuonne vuodelle 2026 ennustetaan. Ja kun Marinin hallitus laittoi tavoitteeksi, että Suomen julkinen talous on tasapainossa tai oliko se valtion talous on tasapainossa vuoteen 2030 mennessä, niin ei se kyllä itse asiassa aivan näytä edes siltä. Puhumattakaan nyt siitä, että muutenkin, tämä trendi on aivan väärä suuntana. Jos vuonna 2019 oltiin vähän reilussa miinus prosentissa ja nyt ollaan melkein miinus prosentissa, niin siihen nähän valtiovarainministeri Saarikon puhe siitä, että hän jakaa Niiniston vakava huolen velasta, niin se on joku pulssi tai sitten valtiovarainministeri Saarikko ei tiedä, mitä se on ollut tekemässä tässä viimeiset ajat. Mun mielestä tämä on ihan, ihan pöyristyttävää. Mikä huoli on ollut velasta, jos, jos, tilanne menee vaan koko ajan heikompaa ja heikompaa suuntaan? Ja niin kuin mä äsken sanoin, niin sieltä tulee päälle vielä lainahoitokulut, 900 miljoonaa euroa päälle vuoteen 2026 mennessä näiden arvioiden mukaan. Voi olla paljon enemmänkin, jos korot nousee. Mistä sitä tietää, mihin nämä kriisi, globaalit kriisit eskaloituu. Sitten tulee hyvinvointialueelta jopa miljardi euron vaje saattaa olla. Siitä keskusteltiin eduskunnassa toissapäivänä. Tästä esitti niin, niin kokoomus kuin perussuomalaisetkin. Oma huolensa, että jo yhteenlaskettuna ää, alueiden antamista lausunnoista, niin rahoitusvaje olisi 400 miljoonaa euroa. Mutta kun puolet hyvinvointialueista ei edes vastanneet tähän kysymykseen, niin saattaa olla noin miljardi euroa. No se on miljardi euroa päälle. Sitten ollaan jo käytännössä kymmenessä miljardissa eurossa ää, absoluuttista alijäämää. Ja tämä suhteellinen alijäämäkin tulee ää, tuota, olemaan vielä pahempi. Mitä kaikkea muuta päälle? sote-uudistuksen, sote siis muut kumulatiiviset vaikutukset, hoitajamitoitukset, on kaiken näköistä. Tietysti Saarikon lisäksi olisi kiva kuulla jonkinlaisia mietteitä näistä asioista myös pääministeri Marinilta, mutta ainakaan media ei vaikuta olevan hirvittävän kiinnostunut. kaikki kyllä raportoi, mitä pääministeri tekee Instassa tai naisten lehissä, mutta tämmöisillä kansakunnan kohtalon kysymyksillä ei näytä olevan hirveästi merkitystä. Aika kummallinen tilanne. Mutta tämmöisenä lyhyenä niin infopistona vaan teille, että tilanne ei ole ollenkaan niin ruusunen kuin hallituspuolueesta annetaan ymmärtää, kun mäkyiset kertoo, että, että tuota, Suomen taloudella menee hyvin ja toiset kertoo, että työllisyys on hyvällä tolalla ja, ja tuota, Saramo tai, tai joku Arhimäki kertoo, että rahaa tulee ja niin edespäin, niin edespäin, niin tässä on se kokonaiskuva ja se ei ole ollenkaan ruusunen, se ei ole millään tavalla positiivinen, vaikka pieniä äh, positiivisia nyansseja siellä täällä löytyykin. Mutta sen pidemmittä nurinoita nurinoitta täältä tällä kertaa tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Pitäkää lompakosta ne kiinni. Se on moro.